No niin, morjestare. Morjes. Eilen oli hieno matsi Mikkelissä. Mitä asioita eiliseltä pitää ottaa mukaan tämän päivän kamppailuun? No sama aktiivisuus ja mun mielestä saatiin hyvin myllyisen hyökkäyspäähän ja puolustettiin tosi hyvin. Et mun mielestä aika niinku ehjä 60. Ei mitään, jatketaan siitä mieti. Jokainen piste on tällä hetkellä tärkeä. Millä keinoin koti tullaan 6 pisteen kanssa? No varmasti sama meininki kuin eilenkin. Totta kai aina voi vähän lisätä sitä tehokkuutta ja ei mitään, toivotaan, että saadaan paljon maaleja tänään. Sulla tuli eilen merkkipaalu täyteen, kun sait 100 pistettä kasaan liigassa. Kuinka paljon viimeaikaiset onnistumiset ovat helpottaneet peliä? Totta kai ne aina ruokkii itseluottamusta ja tuntuu hyvältä, kun onnistuu. Ja, kyllä nuo joukkueen voitot on ne, mitkä niinku eniten että hyvää mieltä tuo tässä näin, varsinkin näin, kun mennään kohti kevättä. Saitte vähän pidemmän levon ennen tätä viikonloppua. Tuliko se tarpeeseen? No ehdottomasti kyllä joo. Kiitos, aika paljon reissattu ja pelattu ja ehdottomasti tuli tarpeeseen ja tuntuu, että nyt on niin kuin jengi freesil jalan liikkeellä. Kiitos Tare ja tsemppiä illan peliin. Kiitos.